Lampaan talossa 2013 heinäkuun loppuun ja ravintolaolo alkaa saamaan muotoaan pikkuhiljaa ja täällä alkaa rakennustyö olemaan kiivaimmillaan tai loppusuorellaan ja kohta aletaan kalustamaan ja laittamaan tavaraa paikoille. Tää on hieno, todella upea miljöössä olla Lampaantalon 200 vuotta vanha rakennus ja täällä on Stockmannia ollut, Nuutajärven Lassia, että siinä mielessä nyt ollaan arvokkaassa seurassa jatkamassa ravintolaoloa, joka siirtyi tuosta Kasarminkadulta kesäkuun lopulla tänne ja prosessihan on ollut siinä mielessä aivan loistava, että ollaan saatu tehdä nollasta semmoinen keittiö, semmoiset salit kun aina ollut haaveissa, että on tämmöinen oman unelman täyttymys. Ja sitten tietysti kun Jari ja Katja, joka tulee ottamaan tästä niin kokonaisvaltaisen vastuun sitten kun kaikki astiat ja purnukat on paikalle, niin uskon, että tällä tulee yhtä kuljas tulevaisuus kuin edellisilläkin. Ja 7.8. tosiaan testi-illallisella lähden liikkeelle ja sitten isolle yleisölle aukaisimme 8.8. Juhlasali tulee näillä näkymin aukeamaan sitten isolla laajuudella 19.8.